ajettiin skootterilla, niin olisi joskus vähän jännittävää, että niinkö? Mistä hän tippuu jotakin ja tunsi itsensä niin mahdottoman pieneksi. No. Kävellään ja työnnetään. Eikäs hirveästi ohitella. Eikä. Aika kapea paikka on. Niin iso pussi kumminkin ne vetää täällä. Niin. Just kun kehuttiin, että on niin leviä tie. Niin. Niin komia tie. Onko meillä samanlainen niin kuin tuolla Keski-Euroopassa muuallakin, kun tuota, niin kyläkö tulee, niin tiet huononee. Ja niin. Sitten tuota, kun pääsee taas kylästä ohi, niin tulee niin. Hyvää tietä. Joku sanoi, että kun ne on niiden tavallaan kylien tai kuntien vastuulla, ne tiet siellä. Ja niin, totta kai. Niin, totta kai. Tuollakin Puolassa, kun ajettiin